Tämä on Kisastudio, Suomi vastaan Itävalta, jääkiekko MM-kisoissa vuonna 2026. Suomen 6. peli, pysyykö Suomi voittamattomana? Ja koko loppu MM-kisoissa, liveissä, jos joku Suomen pelaaja tekee hattutempu, mä laitan jakoon Nathan McKinnoni, hei, pelipaita. Tämän live-yhteistyökumppanina toimii IHF. Ootteko tsekannut hei IHF Fantasy-appia jo? Siellä saa joka päivällä valita joukkueen. Mulla on esimerkiksi tästä pelistä nyt Suomella Barkov, Granlund, Lehtonen. Toivon niille pisteet. Se on ilmasta pelata. Linkki deskissä. Messissä myös Logitech G, jonka kuulokkeita mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Logitechilla on kanssa Logitech Plays-tarjouksia tällä hetkellä jopa -40% ja Easy for Eki-koodilla -5% päälle. Mukana myös Red Bull, siellä se kaappi komeille. Red Bull antaa siivet. Mukana myös Power sekä HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchissä sekä kaikki liven yhteistyökumppanien tarjoukset löydät Streamin deskistä. Morjesta! Se on toiseksi viimeinen lohkopeli Suomelle. Tulosveikkauksia heti chattiin. Ja morjesta!